Tuossa talvipallon paikkoja ei vielä tällä hetkellä päästä, kun meillä ei ole tarpeeksi hyviä upgradeja olemassa. Mutta myöhemmin sitten pelissä voidaan käydä jossain vaiheessa. Toki katsotaan. Jaksaako niitä tehdä? What's wrong? Alex should have been back by now. It's Dr. Whitman. Jonah, help! Missä on vihollista? Ei oo. How many are there? I don't know. Are you hurt? I couldn't see anyone. Must have scared them off. Feel like I've run for miles. And you've barely broken a sweat. Must be fitter than I thought. You could have led them straight to us, like you did back at the palace. What? That's not how it was, Laura. They caught me while you were getting Sam. What the hell is this about? They said it was the only way they'd let you and the others live. I tried to warn you. We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care. I was only hoping... Look, another word, and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours. Stop. We fight amongst ourselves. Nonne. Then we lose. You're right. Which is why this is not happening, okay? I'm going after Alex. Where were the tools? The engine room. Look, he can take care of himself, Laura. Good. Then we'll be back soon. Ei vissi Laraa oikein taida kiinnostaa. Pistää miehet asialle me itse perässä. Laura, wait! Here, take this bow. I've been saving it for you ever since I found it. It's powerful. It can shoot an arrow into almost anything. Thank you, Jonah. Ja sitten päästiinkin kivasti campsantille. Compound power, modify weapon, recruitment, complete. Mitä jänniä skillejä, mitä saatais auki? Ei. Olisiko jotain... Pystytäis me täältä ottaa jotain kivaa upgradeja? Ui, tonne saadaan. Mitä me saadaan? Napalm arrows, fire, pool of fire, impact. Twist bowstring increased arrow damage, no se voidaan avata. Jee. Ostaa nyt toikin tosta vaan, niin saadaan kokonaan toi auki. Kaikki. Jos pitää muuta haulikkoa pistoolia. Pistoolia ehkä kaikista eniten käyttöä hetkellä. Toi voidaan pistää tosta. Olis meillä on meillä vielä ihan hyvin. Silenceri. No. Rikoilija vähän otetaan pois. Tuosta tommonen oli. Siinähän me saatiin ihan hyvin oikeastaan. Sitten. The Endurance Beach on the other side of those cliffs. Okay. You can probably use that new bow to make your way there. Maybe on those rocks across from the dock. Hienoa, kiitoksia Jonah. Jonah. Päästään hakemaan toi tota niin toi Alex ja päästään pois täältä saarelta. Niin aivan nyt tää pystyy ampuu noihin tota noihin kiviinkin. Hyvä, otti yhdeksän kiinni. Tää on tossa. What do you need exactly? Alex. We were getting worried. I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit. I can't fix this boat without them. All right. I'm on it. Lara is heading your way. You should wait for her. Lara? No. No, I got this. I'm heading in. Going radio silent. Alex, what are you doing?
Sitä samaa mitä säkin aina teet. Oot semmonen itsepäinen tänttärä, että ei muista väliä. I know what you think, Lara. Sinne pohjalle meni se. En tiedä, eikö se hakee vielä. Jatko ne vissiin? Joo, tuonne pitää mennä. Point of interest revealed. Siinähän on lokki, saadaanko tapettua sitä? Vieläkö tulee ihmisiä? Ei. Sitten minäkin. Jee, Bow Parts found. Aataa teillä äsken. Hauskan näköinen, kun se meni tolleen. Noin. Kui sit saadaan toi vielä? Yes. Mä en oo meinaa Siegelia ennen ottaakaan tapettavaksi vielä. Uudistuttavuus meikäläiselle. Okei. Hops. Oh, right sitten. Joo, ylöspäin vaan Lara, ei tarvi jäädä sinne ihmettelemään. Right. Tonne pitäis mennä. Missä mitään muuta en näy, mitä tarssaa ylös? Ei. Eikä muuta kuin sitten vaan up, up and away. That should do it. What the hell are we gonna tell the enforcers? Don't worry about it. We'll say he lost it. Jumped to his death. But you shot him. Details, man. Naka tappaa omia kavereita. Why'd you have to do that? He wouldn't shut the fuck up. It was driving me crazy. Sun Queen this, Sun Queen that. All that goddamn praying and chanting. I couldn't take it. You could have just knocked him out. I lost my temper. The place brings it out in me. Yeah, but you gotta control that shit. Just keep your mouth shut about it, all right? Fine, fine. Kuka sen on katsotaan auttamaan? Ei se ketään muuta kuin noin kaks. Need help here! Ois tullut noin... No shit. Noin kaks äänäyttelijä aina, jotka tekee tästä työtä koko tässä hemmetin. Pelissä. Was this actually used as a headrest, or was it part of a larger statuary set? I'll research it if I ever get out of this place. Onko tää mitään mielenkiintoista sisältöä? Ei. Lara ainakaan sano mitään, niin käy sinne sitten. Okei. Noin. Jes, saatiin uusi riflekin tai modifiattu rifleä. Sitten kun sen aika koittaa. Pääsin takaisin kämppiin siis. Päästään takaisin sitten kun tullaan. Kun ollaan ekana käyty tota noin. Katsotaan mikä tää paikka täällä on.
No, sehän on tietenkin toi... mistä tuli hirveet fanfaarit, että se on toi niin sanottu salainen... salainen tombi, mutta... No, katsotaan nyt. Lisää artefakteja. Singed around the edges. What happened to your owner? There's a name on the tag. Millie. Ei oo, mä en nähnyt mitään. Ah, tuolla vissiin jo. Okei. Okay. Selvä homma. Huh? No kai, tää oli ihan siis defekti, jota mä en nähnyt ennen. Mä en huomannut. Se niinku tavallaan tekee ton Brian ajaksi niinku ottaa sen torchin maahan, eikä niinku taskuun. Mistä se nostaa sen, kun... Se on aika itseasiassa cool. En ole ennen huomannut sitä, niin nyt tälleen niinku pitää vähän mainostaa, että hei. Huomaisitko tekin? Onko se pommi vai näinkö mä väärin? Ei siinä nyt toimisi tuolla. Optional thumb, the flooded vault. Command rifle. Okei. Okay. Otas. Oh shit, siellä on aika paljon kaikkea. Zoom. Vai länsi. Otan tosta tommonen, saada vähän nopeutta siihen. Laatin heitin, meidän löytyykin. More damage, joo. No joo, eikö meillä hyvin pullat uunissa sen suhteen. This was part of the research facility. Indeed it was. Were they sent here to investigate the storms? Jännä, täällä on kuitenkin sähköt päällä näinkin monen vuoden jälkeen. Indeed. Sitä mä hei kysyin justiinsa. Oho, siinä on vähän sähköistä vettä. Aaaa, mitenkäs tää toimikaa? Katsotaanpa. Noin. Hetki, onneks se on joku ankkuri, mikä piti sen paikalla. Joo, siinä on toi... Toi, tota niin, toi... No niin, nyt uusi yritys. Mihin meidän pitää viedä se? Okei, tarvitko tavallaan tuon toiselle puolelle? Selvä homma. Joo, hei, kiitos. Mä tiedän. Yes. Noin ja... Noin. Sitten pitäis vissiin tuoda se niinku tänne. Koska mun mielestä... Eiks toi oli joku merkitys? Olis se merkitys päästä yli tästä ilman... Joudutaan... Sähköistetyksi! Mä ja silloin kun mä ekan kerran pelasin sitä, niin mä yritin tosiaan saada sen paatin silleen, että se meni se paatti sen lampun päälle. Sitten ei enää ole sähköinen se niin se lampu. Itse asiassa munkin pitää nyt vissiin niin tehdä taas. Koska tää on nyt niin sähköinen tää paikka, että pitää jollakin keinoa saada se. Okei, okay, jes.
No, varmistaa vielä kuitenkin, että... Noni, jes, nyt se pitäisi olla. Hyvä homma. Niin ei ihan kuolla sitten, kun mennään tonne noin. Katsotaan vielä, joo se on. Yes. Sitten vaan katsotaan, mitä sisältää tää paikka ja näitä menee. Katsotaan, mitä sen erikoisempaa. Tästä on vähän semmonen, tiiätsä... Tulee, että semmonen, että niin, vähän semmonen... Mikä tää on tää? Oho, se onko siellä? Toi. Mikä se on nimeltä? Toi. No joo, me tunnen stalkeri. Sehän se sano. Vähän semmonen tuli mieleen. Tästä näin. Tää on tosiaan aika lyhyt tämmönen tombi. Ja sitten mennään takaisin sinne, katsomassa saadaan se Aleksi hoidettua pois tuolta. Ja musta tuntuu, että jos me päästään sen Aleksin luokse, niin sit varmaan lataa pikkuhiljaa lopettelee täältä erää. Alright, päästiin takaisin ulkoilmaan. Raikkaaseen ulkoilmaan! Tätäkin mä hypin muuten, jos ette vielä ihmetelleet tai ihmettelette, niin mä hypin kaikkea, koska se on huomattavasti nopeampi keino, kun Lara ei juokse muuten niin nopeasti. Niin hyppymällä pääsee suht nopeasti. Niin ne speedrunnerskin käyttää. Se on se mun selitys. Katsotaan. Oho, meillä syppää ohi. Ei kai me nyt niin tehdä. Oho. No. That won't work. Missing gear. Ja. Ihme sanon ton kiinni. Aa, ton. Mä ootko laittanut ton kiinni tohon näin, kato. Well. Well, tonkin saa auki vasta myöhemmin. Siellä saadaan semmonen erilainen Judeni. She dotes on me, calls me her precious first daughter. Like a doll, she always keeps me close to her, brushing my hair, dressing me in her favorite clothes. It unsettles me beyond words, but more disturbing, she constantly gazes upon my features as if she's looking at her own reflection. Ehkä se katsookin niin, että saat sen joku täydellinen tytär. You might never know. Cliffside Bunker. Alright, pääsin toiselle puolelle. Missä on sitten tämä paikka, mistä Alex lähti hakemaan niitä? Endurance. They're tearing it apart. Onks Lara mitään puhuttavaa? Bunker Vista. Ei oo mitään sanottavaa. Sitten mä itse jatkaa. Hyvin hypätty sitällä väli läpi. Aan pitää mennä tonne. Niin pitää kiertää tää, joo, kyllä. Hops.
Ah, okei, tosta ylös. Joo, sitten vaan on. Hyvä. Anna tykistä. Käydään polttamassa tää täältä. Koska miksi ei? Previous inhabitants. Pam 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 pam. Au! No, tää ihan tuli niinku mä ajattelin. Hemmetti. Vitsi, kun se aina saa. No, en mä nyt osukaan täällä mihinkään. Joo. Sori, mun moka. Jos mä vaan ammu sen niinku hienosti niinku aina ennenkin tehny. Ei mitään turhaa fansailyä. How many generators is this? What the hell are they using them for? It doesn't matter. They give the orders, we kill. No questions asked. But we already shipped up all those portables last week. Are they powering fucking stadium lights? You should be quiet. Don't talk like this. Keep it steady. We're bringing it up. What do you think's going on at the palace? Okay, sitten. There was a problem, they called down. But what about the radio? Nothing but static all night. Something's going on. Brother, I told you to be safe. Need some help! Get down here! Fuck! Can you only give a hand about boy me? Shit. Oh, fuck. Okei, okay. Steltti on se, mikä kannattaisi näköjään tuossa tehdä. Mä, joo, se meni niin kauan hyvin, kunnes se ei mennytkään hyvin. Yksi kerralla. Vitsi, sillä oli kypärä. Oh shit. Mistä se sai vielä osuttu? Pentele. Okei, ehkä mä tuun sen jälkeen, kun mä oon tämän hoidettua, niin jatkaa sen jälkeen. Pieni hetki. Okei, tervetuloa takaisin. Se oli kuulkaas aikamoinen taistelu, etten kyllä sanoisi. Täällä on paljon ruumiita, mitä kerätä. Kuten näette, niin aika paljon saa kyllä kerätty tätä tavaraa. Siinä oli äsken tosissaan se luota, missä me oltiin äsken näin, niin semmonen Riot Shieldille varustet kaveri, niin se oli vähän vaikeampi tyyppi. Uivit saatiin panoksia rynkkyyn. Sitä mä käytin äsken, totesin, että nyt ei hirveesti auta sooloilu. Tai tämmösen niinku esimerkiksi pistoolin käyttäminen. Unknown assailants. We suspect the Americans have arrived and are attempting to sabotage our operations. Communications have been disrupted across the island, and we've sustained heavy losses. Many of our soldiers have simply disappeared.
All remaining personnel are proceeding to the ancient monastery to ensure control of the weather phenomenon. We expect to meet heavy resistance en route. Request reinforcements as soon as possible. Nonni, näytti mennä sit sinne, niin katsotaan mikä on tilanne siellä. Eipä usko, että kovin hyvä tilanne oli siellä kerran. Here she comes. Tää. Mihin se meni se? Kiitos. Mitäs poppaatte sen päin tänne? Tyhmät. Tuleeks takata? Tulee. Fuck! Mistä ne tulee? Damn, toi oli oikeastaan aika... Kuuntelin vähän aikaa, että hetkö, nyt takat kuuluu ääni, mä mikä siellä on? Yleensä sitä äijä, mut mistä se tuli? Tuli tuot ylhäältä, joo. Tähän sinne pääsee. Jotenkin kai. Mä pääsin vielä tosta kai minnekään. No joo, täytyy katsoa myöhemmin. Sitten kun sen aika koittaa. There's an intruder. Okay. All right. Lisää äijä. No lisää haulikon partta, hyvä. Saada päivitys haulikkoonkin. Over there. She's on the second floor. Move up. Okay. Au. Sitten todellakin, että kiitos Regenova HP. Vitsi, se perhana. En mennytkään niin kuin mä ajattelin. Okei. Pidä! Mitä se meni tekee? Jep, sieltä tuli. Sitten, oliko muita vielä? Yrittäjiä kenties jossain. Eikö? Siellä. Okei. Okay. Okei, sit on kaikki ladattu. Oush. Hitsi, siellä on oikee ambussi. Damn. Näh, täältä asti. On
Ooh, shit. Monta ne oikein heittää? Oh shit, sielläkin kaksi. Fuck. Mä en tiedä, miten spawnaan sieltä. Dammit, mä en luulta ne hyppää jostain. Itse. Damn. Ehkä mä, joo, mä laitan tämänkin poikki, niin sitten myöhemmin tuun takaisin. Okei, okay, yes. Okei, okay, ja tervetuloa takaisin tänne taas. Oikein. Oikein hienoa. Kauheisen maisemaan. Päästi vihdoin tänne maailman, no ehkä maailman, tänne ihan ylös asti ja dramaattista musiikkia ja kaikkea muuta. Hui, siinä olikin aukko. No ei se mitään, voidaan näyttää, että mitä kautta me tultiin tänne loppuluvuksi. Elikkä saatiin vihdoin päihitettyä kaikki nää tyypit täältä ja tästä näin mennä tälleen. Näin. Ikkeästi. Vois mäkin olla tohon on hyvä lopettaa. Seriously fucked up is going on here. The natural phenomenon that causes the weather to go ape shit, a military research base, some kind of sun queen and a crazy cult. I mean, if I didn't know better, I'd say this is a big put on. TV cameras hidden in the trees. You know, I gotta admit, it's scaring the shit out of me. I keep cracking jokes to cover it up. Reyes looks ready to kick my ass. I think I need to do something useful before I completely lose it. I wish I could be more like Lara. She just... she blows me away. Not only is she brilliant, but she's also an amazing ass-kicker. Now, if she didn't notice me before, she sure as hell won't now. But maybe... I can still do something to get her attention. Niin kuin se, että lähdet yksin sekkailemaan. Hyvä idea. No ehkä jatko-osassa sitten. Saa nähdä sen suhteen. Jee! Artifakti. The date reads May J6, which is 1873. One side is worn down, as if it was rubbed repeatedly. Maybe this was a soldier's good luck coin. Indeed. Noni. Tää on muuten hieno efekti, mikä tulee tuosta auringosta, kun... En tiedä, onko bugi vai oikea, mutta se on aika jännä efekti. Okei. Okay. Onks Lara mitään kerrottua? Ei ole. Selvä homma. Kiitoksia taas tästä pelikerrasta ja ensi kerralla mennään pelastamaan Alex pulasta, niin... Toivottavasti se on jatkettu pikkusen aikaisemmin, enköhän, se on vaan kiinni, mutta... Tältä osin näkemiin ja me näemme taas seuraavalla kerralla. Se on morjens!